No tällaiselta nyt sit näyttää Jokioisten keskusta. Eli tähän on tullut uusi tie. Näin. Ja tohon rakennetaan nyt sitten S-Marketin eteen, niin siihen tulee ilmeisesti uusi S-Marketti. Ja se on nyt, siinä oli ennen linja-auto pysäkki ja sit tossa oli parkkipaikka. Tähän on tosiaan niin kuin uusi kävelytie ja sitten on autotie. Tämä menee vähän jänskästi silleen, että ennen tuolta pääsi suoraan, niin nyt tuolta täytyy niin kuin kiertää tavallaan niin kuin itse asiassa näin. Mut en tiedä, miten se vielä muuttuu sitten, kun se uusi kaupparakennus tulee tuohon. Ja tässä oli ennen tuossa oli semmoinen päiväkotitalo. Ja sit tässä oli joku asuintalo, mutta ne purettiin nyt sitten tämän tien alta pois. Ja täällä on sit kanssa uusi risteys. Mulla ei ole nyt mitään stabilisaattoria tässä mukana, että katsoo nyt, että miten tää menee. Kuvan laatu. Joo. Eli tältä tää nyt näyttää tässä. Ja sitten on tosiaan vielä niin. Tuolla sitten niin urheilukentän vieressä menee kanssa uusi tie, niin kuvataan sitä myöhemmin. Tässä on kanssa tehty uusi kävelytie tähän sitten. Et mitenköhän se ovi tulee sitten menemään siinä uudessa kaupassa, koska tässä ei ole mitään ylitystä olemassa. Et se ei varmaan tule ihan tähän, että se menee tuonne päin. Joo. Kyllä se varmaan jostain löytää sen layoutin, minkälainen siitä uudesta kaupasta tulee, mutta en ole vielä sitä käynyt katsomassa sen enempää. Mutta ilmeisesti se tähän tulee, tähän tehdään valmiiksi jotain mestoja, mitä sinne pohjalle sitten tulee lattian alle. Ja toi rakennus tossa, missä nykyään S-Marketti, niin se puretaan kokonaan pois. Että siitä lähtee kaikki toiminta veks. Tähän tulee ilmeisesti sitten ilmeisesti niillekin, että tuolla on ollut Siipikarjaliittoa ja siellä on ollut joku parturi ja sellainenkin tossa, tai kampaamo tossa noin, mutta en sitten tiedä, että tuleeko ne tähän uuteen rakennukseen myös. Sen sitten näkee aikoinaan. Joo, jatketaan sitten tuolta urheilukentän puolelta jossain vaiheessa. No niin. Tässä on nyt sitten tää, mikä on täällä urheilukentän vieressä. Tältä se näyttää sitten. Siellä on ukkeleita. Ilmeisesti suunnittelevat lisätyöt. Laajennusta. Tämmönen. Eli toi, missä nyt toi on toi auto, niin siinä menee kävelytie myös. Ja tää tie tässä on kokonaan ihan uusi. Tässä on tämmönen ylitys. Ja tästä nyt sitten. Ja täällä on bussipysäkki tulossa vastaan. Eli täällä on ainakin nyt joku linja-auto tulee tähän. Että onko sitten se, mikä tuolla keskustassa nyt ei pääse olemaan, niin tuleeko se sitten tähän näin.
Siitähän voi olla varma. Mutta tähän on uusittu tämä. Tässä menee vanha kävelytie tuonne. Se yhdistyy tähän näin, mutta tässä on tosiaan niinku uusi asfaltti on tässä ja on tehty vähän kivemman näköiseksi. Ja se syy siihen on sitten tietenkin se, että tämä tie jatkuu kokonaan tonne risteykselle asti. Anteeksi, jos mun sormi näkyy tuossa jossakin, koska nyt mä pidän vasemmalla kädellä tätä. Mulla on kauppakassi tässä toisessa kädessä. Tässä on tosiaan jo bussipysäkki. En tosiaan tiedä, että mitä tähän pysähtyy, mutta kai tähän joku koulubussi ainakin pysähtyy. Tämä olisi hyvä koulubusseille siinä mielessä, että tuossa on toi Miinan koulu, sitten on yläaste heti tuossa noiden puskien takana. Että tätä. Siinä mielessä. Joo, ja tuossa on urheilukenttä. Ja sitten kun täällä on näitä pylväspaikkoja tällä, ettei ole vielä asennettu, niin en tiedä, tulisiko valoja, tuskin. Siis varmaan siis tarkoitan liikennevaloja. Tuskin tulee, mutta tää on ilmeinen tarkoitus on kuitenkin se, että tähän tulisi ihan tavallinen katuvalo. Ei tää ole kuitenkaan, no, mutta tää on kuitenkin tässä risteyksen kohdalla. Tai tämän jalankulkuylityksen kohdalla. Että eiköhän siihen kuitenkin tuu ihan tavalliset katuvalot vaan. Katuvalot vain. Ja tonne on tehty tommonen stoppimerkki. Et en tiedä, onko tästä tarkoitus jatkaa tonne urheilukentälle. Varmaan, miksei. Että se jatkuisi sitten tonne eteenpäin jossakin vaiheessa. Tässä on parkkipaikka ainakin toistaiseksi. Tämän parkkipaikan, mikä tuossa nyt tulee, niin sinne teki jo tuossa pari vuotta sitten. Mutta en tiedä sitten, että ketä se palvelee. Voi olla, että kun tuolla kuitenkin sitä pesäpalloa pelataan, niin fanit saa autonsa tähän. Voihan se niinkin olla. Ja tässä on näitä sitten. Eiköhän näihin ihan tavalliset katuvalot ole tulossa kuitenkin. Anteeksi tuosta. Unohdin laittaa äänettömäksi tämän puhelimen, kun sillä kuvaa. No, editoidaan pois. Ja tässä on kanssa yksi sitten. Joo, kyllä tähän varmaan vaan ihan katuvalot tulee. Nää tulee sen verran sopivassa tahdissa, etteiköhän jo valoja meinaa olla tähän laittaa. Ja sitten tulee tähän uusi risteys, minkä ne sai tässä ihan vähän aika sitten valmiiksi. Tai no, siitäkin uupuu vielä valot. Ja liikennevaloilla voisi tässä ehkä olla jopa paikkansa, koska tuosta menee noita ala-asteikäisiä paljon polkee aamuisin ja iltapäivisin. Niin ja koska tästä tulee hirveän pitkä, tai tämä on niinku tämmönen pitkä tie, niin ettei vain nuoriso innostu tässä kaahailemaan, ja sitten kun tässä menee sitten niitä kakaroita, niin siitä ei hyvä heilu. Eli tässä tulee tosi pitkä tie. Mutta joo, onhan tässä tällainen pieni nosto. Vähän niinku autot hidastais tossa, mutta en tiedä sitten kuinka paljon nuoriso sellaista tottelee. Mutta valoille voisi ehkä tässä olla ihan paikkansa. Liikennevaloille.
tämmönen. Tää on nyt tää uusi risteys sitten. Ja tossa on toi, mekin ollaan saatu nyt ihan tämmöset viralliset jalkakäytävät tai siis olihan tässä nyt tämä käytävä, mutta siis ollaan saatu nämä suojaviivat. Mitä nämä on? Ei tule sanat suuhun taas, mutta no. Mut vähän nätimän näköistä on saatu tämäkin. Ja tämä tie nyt on vanha ollut tässä näin, ja toi mikä kääntyy tuonne vasemmalle, niin on ollut. Mut. Joo. Ehkä tästäkin voisi tulla kokonaan asfaltoitu tosta parkkipaikasta, mutta no. Tää on hyvä näinkin. Hyvä on näinkin. Tee siinä sen. Tän verran on nyt Jokioinen muuttunut. Ja kyllä varmaan jotain tonne lisää tekee, kun ne mietti sitä, että voiko sieltä avata mitään. Tuota urheilukentän parkkipaikalta, että onko siellä jotain kaapeleita. Mutta niin. Se jää sitten nähtäväksi, mitä keksivät vielä. Niin, ja sitten tietenkin tonne mun takapihalle, mikä nyt tulee tuolta noin, niin siellä ne kanssa väsää jotain. Mä en oikein ihan varma siitä, että mitä ne väsää, mutta tuolla ne siellä häärii. Ihan kun ne tekis sinne tietä, se voi olla, että ne tekee jotain tietä sinnekin, mutta ainakin ne tekee sinne jotain ojaa ja viemäriä, että tuolla noin. Että on laittaneet luontoa siellä kyllä mullin mallin. Mä sen aikoinaan nimesin luonnoksi ja sitten siihen tehtiin talo. Siihen tuli kerrostalo tavallaan tänne kulmaa ja sitten nyt ne on sitten alkanut tekemään jotain muuta tonne parkkipaikan perälle. Joo. Mutta täältä tähän. No niin, ja tästä nyt ehkä näkee vähän paremmin täältä mun parvekkeelta kanssa, mitä ne tänne takapihalle tekee. Tuossa on toi palo. Ja tuolla nyt jotain tekee. Sinne on tommonen joku tommonen vedetty tohon noin ja nyt siihen sitten joku liina. Ja nyt siihen sitten tasotetaan, että ilmeisesti siihen tie on tulossa. En tiedä mikä tie ja mihin sen pitäisi johtaa. Oho, noin. Joo, siellä tekevät hommia. Joo, täältä. Tähän.